perhokalastukseen. Tämä vaatii aina semmoisen pienen hiljaisen hetken, kun aloitetaan perhokalastus, koska perhokalastus on yleisesti sitä, että sitä voi tehdä vain rikkaat. Ja sulla pitää olla hevone. Ja osata vähän ruotsiakin. Mutta perhokalastus on ihan tämmöisen tavallisen jampan laji tänä päivänä. Ja nyt mä opetan teille kolmella vaiheella, kuinka perhoa heitetään. Jokainen teistä tämän esityksen jälkeen osaa perhoa heittää. Ja nyt vielä käydään läpi, eli tää musta tässä on vapa, täällä on perhokela ja sitten tää kaksivärinen on perhosiima. 8,5 metriä vihreätä siima on niin sanottu heittopää ja tää oranssi on täällä juoksusiima. Tarkoittaa sitä, että se heittopäällä heitetään ja tää oranssi siima on sitä varten, että sieltä voidaan antaa lisää vauhtia. Mutta mä en enää pysty heittämään tällä oranssilla. Se ei ole tarpeeksi painava. Elikkä vieheessä se 30 grammaa painoa on tässä koko pikkupaketissa. Perhohommissa se 30 grammaa on venytetty tuohon 8,5 metrin matkalle. Ja siiman päässä on gramman painoinen perho. No tää perhokalastus Suomeen tuli 1800-luvun alkupuolelle Englannista. Herrat hevosilla Merikarviajoen rantaan ratsasteli. Siiman päässä oli pientä taimenen luontaista ravintoa jäljittelevä otus. Se heitettiin veteen, sen jälkeen alettiin siimasta nyppimään ja joka nypyllä perho heilatti. Ja ai että jos kala sattui tulemaan, niin olihan se siihen plussaa. Nyt tehdään se alaheitto, 3 vaihetta. Lapsikin osaa tämän alaheiton näiden jälkeen. Ensimmäinen vaihe, pistetään vavan kärki veteen ja nostetaan ylös. Ihan Amerikan hommaa oikein. Kakkosvaihe, piirretään vavan kärjellä tonne suoraan sivulle joulupukin reen jalas. 75% heitosta tehty. Ja kaikki 50-luvulla syntyneet muistaa, kun otetaan haarukka käteen, pistetään peruna päähän ja heitetään rehtori ottaa. Se on tämmöinen terävä näpäytys. Ja se näyttää tältä. Se perhosiima lentää ja mikä ei kuulunut mitään ääntä. Se suomalainen äijä yleensä se menee sinne jokirantaan, kun se kaikesta kaiken tietää. Mua ei tarvi neuvoa, se alkaa mänttäämään siellä ja ihmettelee, kun olkapäät on rikki ja vehkeet hajalla, kun ei voi kysyä apua. Googleen kirjoittaa perhon heittokurssi ja me on tehty YouTubeen video. Elikkä nyt mä ne 3 vaihetta pistän yhdeksi. Siima ylös vedestä, joulupukin reen jalas ja heitetään sitä perunaa. Ja nyt tulee tarina. Tää tarina sijoittuu Laihialle. Siellä oli kaveri, jolla oli pikkasen ruustinan kanssa probleemia. Vähän masensi töissä. Ja Seppo päätti kirjoittaa Googleen, että Suomen halvin masennuslääke. Ja saman tien siellä Google kertoi, että perhokalastus. Seppo sai hammattua perhovehkeet, Laihialla oli 1 kalalampi, siellä oli kirjolohta ja 20 € luvalla sai 3 kirjolohta onkiin. Lainavälineet oli, uusi perho oli sinne saatu siiman päähän ja ruustina lainas 20 kalalupaa. 3 kalaa piti sieltä saada. Muistettiin Eumerin YouTube-kanavan kurssilla, että nostetaan siima vedestä, tehdään joulupukin reen jalan ja heitetään peruna ja siima lensi. Mieli oli hyvä. Alkoi stressi vähän helpottaa, otettiin siimasta kiinni ja alettiin pikkasen nyppimään. Joka nypyllä se perho heilahti sopivasti, taimen näki sen, ei ottanut. Kirjolohi tuli kohti ja pamahti kiinni. Seppo teki vastaiskun, alkoi kelaamaan, sai kalan rantaa, löi papilla päähän ja työnsi pussiin. Kirjolohet paistetaan ja päästetään jalokalat takaisin. Tuli Markku siihen kuule halaten onnittelemaan ja astui Sepon vavan päälle. Miettikää. Vapaa meni poikki. Ja jos Laihialla ruustin antaa 20 kalalupaa, että tuo ukko 3 kalaa, niin 1 kalalla ei pääse porstuaa pidemmälle. Ruustina on rakas, mutta roteva. Oli pistettävä kaikki peli. Tuuli ylty, pikkasen räntääkin tihuttu, oli vähän paha mieli. Mutta muistettiin, mitä YouTubessa kerrottiin. Alaheiton ABC. Nostetaan se siima vedestä. Tehdään joulupukin reen jalas ja heitetään sitä perunaa ja siima lensi vaikka jäi osittain jalan alle. Nyppy, nyppy, nyppy. Joka nypyllä perho heilahti ja iso kirjolohi lähti kohti ja kiinni vastaisku. Papilla päähän ja pussi. Se tuli se Markku taas siihen ja
Halas oikeeta, mahtava homma ja naps. Vapa lyheni. Sulla on ollut puhelutaaja 5 minuuttia, siis toi. Mä yhden kalan vielä, yksi nopea. Ja sitten oli pistettävä ihan oikeesti kaikki peliin. Ruustina oli rakas. Muistettiin se sääntö, eli siima vedestä joulupukin reenjala, se heitettiin perunaa. Ja ottihan se viimeinenkin kala, mikä oli tarinan opetus. Jos teillä on kotona ruustina, niin rakastakaa sitä ja tuokaa ne 3 kalaa. Ja kakkosopetus. Perhon heitossa tärkeintä on se perhosiima. Maailman kalleimmallakaan perhovavalla ei voi heittää, jos siima on sökö. Kiitoksia, nauttikaa kesästä ja Valajärven kartanon kautta lamaa kaatamaan. Kiitos Olli, oot sä kyllä tavan veijari. Viime vuonna se heitteli virvelillä polkupyörää ja mitä kaikkea täällä. Ja nyt heitellään siimaa ja perholla ja kaiken näköistä.